Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Terve! Ollaan täällä Riihimäellä Kohvaka Hannun uutta kilpuria katsomassa. Ja jotkut ehkä muistaakin, mutta Hannun Monte Carlo esiintyi tuossa meidän Jyväskylän videolla. Kyllä, näyttelyssä. Niin tää on nyt sun uusi kilpuri sitten. Kerro mulle ensimmäisenä, tai siis mä tiedän kyllä, mutta moni katsoja ei varmaan tiedä, että mikä helvetti on Rambler. Rambler Amerikaan 2DHT ja Rogue. Niin, kaikki tietää varmaan Chevy ja Mopari ja Fordi, kyllä. Mutta Rambleri. AMC-konsernin tuote. Tämmöinen 2DHT-kori on todennäköisesti ollut 304 alun perin. Joo. Nämä on usein V8 kuitenkin. Ja sittenhän tästä on olemassa se Hursti-versio, mikä on 390 manuaali. Okei. Sitä mä en edes tiennytkään. Mikä on niinku sen ajan niinku semmoinen kaikkein niinku rajuin versio. Joo. Mites toi AMC-konserni, siihen kuuluu sitten muitakin merkkejä kuin Rambleri? Joo, siinä on niinku AMC, AMX, Juu. Jeeppi. Mitäs siinä muuta? Hudsoni. Juu. Kukaan muuta? No, joku korjaa kommenteissa, mitä kaikkea kuuluu AMC-konserniin, mutta AMC:stähän on Javelinit ja tällaista. Niin, mutta sittenhän toi konserni myöhemmin sitten kuoli. Ostiko Mopari vai mitä sille tapahtui sitten loppupelissä? Joo, en itse asiassa tiedä sitä historiaa niin pitkään. Sä et ole niin pyhä, niin Ramblerin mieshenkeä ja verran. Mutta tää on tosiaan meidän kanavalla ensimmäinen Rambleri, niin täytyy vähän valottaa Ramblerin taustoja. Mutta palataan sun autoon. Sä tosiaan vaihoit sen Monte Carlon tähän, niin mikä siinä oli taustalla? Kyllästyit sä siihen? Ei, siinä oli vähän pikkusen, osittain vähän niin kuin silleen, tämmönen tuli osittain taloudelliset jutut ja sitten tää oli muutenkin silleen, mä tiesin, että Tonilla on myynnissä tää jonkun aikaa ja ollut ja mä oon Nyströmin Tonin tuntenut aika kauan, sieltä 80-luvulta asti. Joo. Niin, ja mä tiesin, että tää on hyvin tehty auto. Ja sitten jossain vaiheessa mä rupesin kiinnostua enemmän ja sitten ruvettiin hintaneuvotteluita vähän vääntää. Ja niin. sitten päästiin, niin kuin voi sanoa, tosi sopivaan lopputulokseen. Joo. Toi Monte Carlohan oli, sehän oli vähän ehkä, tai oli aika paljonkin enemmän katuauto. Joo. Kuin tämä. Ja oliko se on sitten niin kuin osittain syynä, että sä et enää viittinyt alkaa sitä niin kuin no siinä on, joo, tekee pitemmälle, että sittenhän se olisi alkanut olla jo täysvärinen kilpuri sekin. Joo, kun siinä oli alkuperäinen sisusta ja niin. Sillä pystyi ajaa vaikka joka päivä töihin ja kauppaan. Ja se meni 11.2 jo. Niin, että siitä kun olisi halunnut kovempaa sitten mennä, niin sitten olisi pitänyt alkaa pilkkoa jo aika paljon lisää. Joo, se oli niinku, jos olisi halunnut 10 puolelle, niin olisi tarvinnut tiuhaa perävälitystä ja ehkä vähän kevennystä. Niin. Ja sitten kun siitä olisi tullut nopeampi, niin olisi tullut enemmän kaikkia SFI-turvajuttuja sun muuta, niin sitä olisi joutunut ruveta päivittämään vähän joka puolelta sitä autoa. Tämä oli varmaan ihan viisas valinta. Niin. Ja kun se oli kuitenkin ihan minttikuntoinen, räpeltämätön kori. Joo. Semmoista ei voi ruveta pilkkoon. Ei niitä enää ole silleen pilkottavaksi niin kuin joskus 80-luvulla ehkä oli, mutta ei, niitä on 9 mun mielestä rekisterissä Suomessa, ettei se hirveän yleinen ole. Joo, mihin päin meni, jos voi? Villähteelle. Ai joo, melkein meidän kylille, ei kauas kuitenkaan mennyt. Mutta mites tää sitten Ramblerin historia, tai tämän kyseisen auton historia, että koska tämä on 2019 talvella Suomeen. Niin joo, että on niinkin tuore tuonti. Tai 2018-2019. Joo, kun näitä karvalakkimallejahan Suomessa oli jo niinku uutenakin tuotu maahan, eikö? Joo. Ja tää on Tämä koppa on niinku Amerikassa jo rakennettu. Joo. Et tässä on, niinku tuolla Turvakaaressa on NHR-runkoleimakin. Joo. Eli täällä on siellä jo ajettu. Onko hajua, mitä se on siellä ei mitään kulkenut? Tietoa. Mutta se moottori, mikä tässä oli silloin, niin se meni 10.0 tai 99 vaparina. Joo. Silloin, kun tämä tuli Suomeen. Mutta tämä ei ole enää nyt se moottori. Ei, tämä on 24 talvella tehty uuteen Dartin pikemmä lohkoon. Joo. No AFR:n kannet on niin kuin vanhasta moottorista. Just. No minkä kokoinen se on? 540. Joo. Se on iso moottori näin pieneen autoon. Joo, se on
Siitä on penkitetty mulla ei sitä viimeisintä penkkipaperia ole, mutta se joku 755. Joo, mutta tämä on Suomessa tehty moottori ja sen Kyllä. edellisen omistajan. Se on tehty ihan uuteen lohkoon. Joo. Ja kaikki pyörivät siis kaikki on alakersuutta. Siinä on Jeselin vipat koneessa ja tuo nokka mä en enää muista mikä se on malliltaan, mutta se on 0,50 asteet, siinä on 270 ja 274 ja 701 nosto. Joo. Jeselin vipat siinä ja sitten Pro Systemsillä on tuo kaasari tämän auton ja moottorin tietojen mukaan niin kuin tilattu käsin tehty kaasari. Joo. Ja sitten turbiini on 8-tuumainen 5400 stalli. Joo. Sitten on TH4 teräshiluilla ja Fordi 9-tuumainen alumiini. Kato, saatiin koirakin video. No siellä on ihan tymäkkä paketti sitten. Fordi 9-tuumainen alukeissi Pro Geari perä ja 4.1 välitys. Joo. Ja spuuli Juu. ja teräsvetarit. Samanlainen perä kuin Joonaksen Volvos. Joo. No onko tää katu kilvissä? Se on ihan tieliikenne katsastettu. Joo. Ja leima on voimassa. Oh. Me ei vielä lähdetä kyllä tuolla kruisailemaan. No mites tää kori sitten? Onko se kuinka alkuperäinen? Kaikki on peltiä. Joo, niin puskurit ja kaikki on. Ja konepeltikin on peltiä. Just joo. Ainut, että skuuppi on laminoitu tuohon peltiseen peltiin, mutta se skuuppi on tietysti lasikuitua, mutta kaikki muu on peltiä. Takaluukku on peltiä. Okei. Sitten siellä ovet on räpeltämättömät, niissä on kaikki mekanismit ja ei ole porattu reikiä täyteen. Ja alkuperäiset ovipahvit ja alkuperäinen koelauta. Okei. Onko hajua mitä toi painaa? Onko sitä käyty puntarilla? Se on Tonin kanssa. Toni sanoi, että se on hänen kanssaan punnittu. Toni oli joku 130 kiloa, niin se oli 1280. Sä et ole ihan niin paljon. Ei, mä oon sen 40 kiloa kevyempi. Mutta joo, jos silleen ajattelisi, se voisi olla joku 1250 kiloa kuskin kanssa, niin se on niinku pirun kevyt. On se niinku ottaa huomioon, että siinä ei tosiaan ole mitään kuitua tai... Ja sitten on hienoa mun mielestä, kun kaikki on peltiä, niin kaikki istuu hienosti ja kaikki kromiosat on tosi hyväkuntoiset. Joo, ja nythän katsoo kaikki, missä ei ole mitään No tietysti kun se on kilpa-autolla pitkään, niin ne ei ole päässytkään hapettumaan eikä ruostumaan nuo kromiosat. Joo, sille ei ole käyty suolavellissä rypemässä. Niin. Sitä mä en tiedä, että missä päin Amerikkaa tämä on niinku ollut. Joo. Viimeisimmät ajat se kai oli jossain niinku itärannikolla sen lämpöisillä alueilla, jossain Florida tai siellä päin. Joo. No nythän tää on menossa näyttelyyn tänä viikonloppuna. Joo, meillä on yhteisosasto Joonaksien kanssa. Team Joonaksen kanssa, joo. Ja sulla on toi OJ-servicen sponssitaratkin tästä löytyy. Joo. Ja sitten mulla on noin pari muuta. Riihimäen toi Karronkadun autohuolto ja sitten toi TPH Rak on rakennusfirma. Joo. Ja sit siihen tulee, näyttelyssä tulee Big Wheels Events tarrat vielä tuohon takakylkeen. Se on toi. Sä voit käydä istua tuolla autossa. Käydä varmaan joo. Piti vielä kysyä, että sähän et ole tällä autolla ehtinyt ajaa. En siis oo. Varttia, tai... Kyllä mä luulen, että se vähän jännittää, koska Montte meni niitä 11, 2, 3 ja sitten... Sä olit jo niin tottunut niihin. Niin ja sitten, no kyllä sekin kun on hyvä pito, niin kyllähän se nykäisee. Kyllä niin se tuntuu jo. Niin toi on... mä en ole ikinä ajanut breikillä. Tässä on 4600 breikkinä. Tällä hetkellä breikkirajoitin. Okei. Eli se on niinku kaasupohja ja nappi ylös, niin 4 ja 6 lähdetään liikkeelle. Joo. Ja sit se jo keventää keulaa kummasti. Joo, se keulii niin kuin kakkosta vaihdetaan niin kuin eturenkaat ilmassa. Joo. Siitä ei vaan pidä arkailla. Koskas pääsee sitten katsomaan, kun sä jännittelet lainapissa? Se on toukokuun, onkohan se 16. ja 17. päivä on Kauhavalla. No niin, menkää sinne vähän Hannulle luomaan painetta niskaan.
Tämän auton paras 60 jalkaa on, tuolla moottorillahan ei ole täyttä matkaa ajettu kuin 5 lähtöä. Joo. Ja liimaradalla ei Se ole on niin muutenkaan uusi ajettu kuin moottori. 5 lähtöä. Joo. Niin se on 1,27 60 jalkaa. Se on aika vikkelä. Joo, 8 malli 5,9 ja varttimalli 945. Joo. No minkälainen tavoite sulla itsellä on siinä? No mä oon vähän painavampi kuin se edellinen kuski, että jos se nyt 95 menisi, Noniin. jos uskaltaa ajaa. No kyllä mä uskon, mutta se vaatii vähän tietysti niin kuin tottumista. Niin, paljon siellä on loppunopeuksia jo sillä lailla. 227. Joo. Että kyllä se niin kuin ihan vikkelä. No hei, vilkaistaanko tuota konttoria? Ei kyllä mut jalat edellä varmaan joudun mennettämään. Tänne se vasta veemään on vittu mennyt täältä apparin puolelle. No ei tonne Volvoonkaan helppoa ollut kyllä änkeä. Ei laiteta verkkoja nyt kiinni, muuten Tatu ei saa tuota kuvattua mitään. Jarrun painaminen alkaa meikän mittalaisella olla vähän Se hankalaa. on vasemmalla jalalla. Niin. Ja sitten se on, kun kaasu on, se on hyvä olla niin kuin aika paljon niin kuin kulmaa jalalla, koska Niin, sitten kun vedät niin kuin breikkiä vasta, ettei sulla putoa jalka. niin lipsaha pois. Tuossa on jarrupainemittari. Jarrupainen mittari, joo. Laittaa linelogin päälle, siinä on 800 PS, siitä on aina toi suunnilleen jarrupaine ja sitten linelogin päälle. Just. Ja siitä lähdetään sitten. Joo, sitten niin kuin, nyt se on tossa ja sitten niin kuin linelogin päälle ja sitten niin kuin se pitää sen paikallaan, niin kaasupohja, tai no johonkin 6 tonniin. Sitten 2 ja sitten linelogki pois, lätäköstä pois. Ja sitten takaisin ykköselle ja valmistautuu menee sinne viivalle. No, tuossa on niin monta liikkuvaa osaa, että mä olisin sammuttanut sen kaskeetta. Sitten, Ne viittois mut ulos jo tässä vaiheessa. sitten kun sulla viivalle, niin ykkönen päällä, viivalle sitten tuo vihreä nappi pohjaa, kaasupohjaa, se on silloin transbreikki päällä. Sitten kaasupohjaa se ottaa se, kun se on täällä on toi sytkäboksi, Joo. 4600, sitten kun valot vaihtuu nappi ylös Ja sit mennään. ja sitten saman tien kakkonen. Juu, Et siinä on aika monta juttua. juu. Tai tietysti vaihtovalo syttyy. Niin. Mutta sehän syttyy kyllä, kun sä lähdet melkein 5000, niin sehän Niin, syttyy niin saman kuin tien, joo. niin, Joo, ja siinä on, 6,5 tonnia siinä on vaihtokierrokset. Vaihtovalo on 6,5 tonnissa. joo. Tässä on alkuperäinen koelauta. Niin mä katselin. Ja mittaristokin on, löytyy, sinne on vaihdettu jotain muita. Joo, siinä on. Ja tuossa on sitten niin kuin startti, sytytysvirta, vesipumppu, plekti, bensapumppu ja Joo. ajovalo. Joo, tässä ei vielä jarruvarjoa tarvitse olla. Ei. Tai FHR:n katsastusmiehet sanoo, että katsotaan niin kuin lyhkäisillä radoilla, että miten se rupeaa menee, että niin kuin ne tarkkailee tätä autoa, että jos se näyttää siltä, että se jarruttaminen rupeaa olemaan niin kuin riskaapelia, niin sitten ne määrää varjota. Joo. Ja sittenhän tässä on, tää lähtee, tää laatikkotunneli lähtee näillä pikakiinnikkeillä. Niin huoltoa helpottaa siihen. Joo, siinä saa niin kuin, tää sisäpuolelta saa laatikon pultit irti. Joo. No se on aika helppo irrottaa sitten moottori. Et se on kun ei tuolta konehuoneen puolta ei pääse käsiksi. Joo. Se on niin ahas. Hei, piti vielä kysymään niin tuosta häkistä ja tuosta, että FHR:n sääntöjen mukaan kuinka kovaa tällä saa sitten ajaa. 8,5 sekuntia. Joo, no siihen on vielä matkaa. Joo. Onko tämä kaasua annettu ikinä tälle moottorille? Ei tälle moottorille, Joo. mutta sille vanhalle 509, millä 99 ajettu niin kuin vaparina, niin se on mennyt 93 kaasu. Joo. Sen takia, että tässä on
sammutusjärjestelmä tässä autossa. Juu. Kun jos ilokaasulla ajaa, niin sammutusjärjestelmä on pakollinen. Pakollinen, joo. Et se on tää niinku silleen Amerikassa, vaikka siellä välillä tehdään sutta ja se kun mun mielestä on aika hyvin tehty. Niin siis joo, yllättävän. Vois luulla, että Suomessa tehty jopa. Ja Suomessakin tehdään kyllä sutta ja se mutta... Et se on jos on, tästä saa kaikki lattiat melkein irti. Joo. Niin, että siinä jää sitten vaan putket näkyviin. Ja palkkirunko. Niin. Se on se niinku... No siisti näköinen, kun täällä on kaikki nuo ovipahvit ja nuo on vielä Niin. paikallaan. Ja hyvä kuntoiset. Niin, no joo. Monissa Suomi-autoissa, mikä on liikenteessä, niin ei ne kyllä tossa kunnossa ole. Ei, niin ne on aika... Vähintään ainakin kaiutinreijät. Joo, vähintään on kaiutinreijät, ehkä useammatkin. Niin, että se on toi. Niin kuin kuulittekin äsken tuossa, niin on tää aika räyhä soundinen. Joo, ei siinä tarvii apparinkaan niin turhia jutella. Eikä tarvi stereoita. Ei tarvii. Joo, kyllä tää mulle kelpaa. No Hannu, mihin rahaa vaihtaa omistaja? 25. Paljon sulla on Riku rahaa? No ei niin paljon. Ei. Se voi breakillä olla kyllä aika hyvä lähtö. Joo, 1, 2, 6, 60 jalkaa Joo. aika tiukka. Se on kova. Ja vitosen puolelle 8 mailin. Kyllä kerkii. Mitä kadetti on mennyt? 6 piste jotain. 6,9. Joo, Se on se 10 puolelle varttimaalilla just mennyt. joo. Tää on se 94, niin se on... Se on jo ihan eri tasoa jo. Se on iso ero. Oh. Siinä on 60 litran turbatankki ja Optima-akku ja sitten on tollanen 1500 heppaan riittävä Aeromotive A2-tonninen bensapumppu. No mä kuuntelin, kun se käänsi, tai kuulin heti, kun pumput lähti päälle. Se on tossa se Joo. pumppu tuo. Joo. Ajat sä ihan VP-bensalla? Ei kun tää on siitä hauska, että tässä on 10-6 puristuksia, niin se on pumppupensa 98. Joo. Sitten on takarenkaat ja vanteet on 18, ne on niinku dotit eli katusliksit. Juu. 31 kertaa 18,5. Se on aika isot fillerit. Ja 15 kertaa 15 Weldin Pro Star vanteet. Kiilottelin näyttelyä varten nuo vanteet, ne oli tosi hapettuneet. Joo. Toi weldi-alumiini on jotenkin sellaista, että se hapettuu ihan sika helposti. Mullakin on itsellä Impalassa oli weldit, niin Joo. jotenkin hapettuu ihan sika Siinä on helposti. oikeasti tylit pyöränmuttarit. Niin Joo. Sitten on Fordin 9-tuumainen tosiaan Pro-alukeissi, 4.1 välitys ja spooli. Joo. Sitten on 4-linkit uniboleilla ja sitten panhattankoja. Sitten on joka nurkassa on säädettävät kynätolpat, coiloverit. Joo. No siinä on säädettävää ja kokeilua. Ja sitten siinä on, mikä on vielä, mitä ei muistanut vielä sanoa, niin siinä on hammastanko-ohjaus, mikä on myös otteeseen merkattu. Niin, siellä ei tosiaan jarruvarjo ole, niin miten se pysähtyy sitten? Joo, siinä on Wilwoodin jäähytetyt levyt joka nurkassa Wilwoodin satuloilleen. Joo. Ja nekin itse asiassa on otteessa. Joo, okei. No miten se pysähtyy niin? Hyvin. Hyvin. Ja sitten tietysti kokeiltavaksi jää tietysti jossain lyhkäisillä radoilla, että miten kovaa se joutuu jarruttaa. Niin. Siitä ei ole kokemusta. Juu. Et jos on se vajaa 230 maaliin, niin jos on lyhyt rata, niin kyllä siinä varmaan joutuu seisoo tuossa jarrupolkimella. Mä epäilen. Ja tulee toiset savut siellä maaliviivan jälkeen. Niin, toivottavasti ei, mutta siis niin kuin, ikinä ei tiedä. Niin, kyllä. Siinä on hienoja yksityiskohtia muutamia tuossa autossa, niin kuin toi päävirtakatkaisija. Niin oli joo, mä käänsin tuossa päävirrat päälle, niin se on toi Ramblerin oma täyttökorkki toimii päävirtakatkaisijana. Tuo on mun mielestä aika hieno. Joo, olis tääkin jo Amerikan Joo, tyyppien tekemä? mä pikkusen muokkasin siihen. Tää oli jostain syystä pleksiä. Mä laitoin tuon alumiinilevyn tonne. Sitten
vähän näyttelyä varten kiilottelin kromiosat siitä justiin. Juu. Pientä. Kyllä siinä jossain vaiheessa, nyt se on tarkoitus tämä vuosi olla tämän näköisenä, mutta olisi mulla vähän ajatusta muuttaa se ulkonäkö jossain vaiheessa. Okei. No ehkä me joudutaan tulla uudestaan kuvailemaan. Se on toi. Tai itse asiassa se muuttaa näyttelyssäkin. Se voisi valokuvata tai videokuvata siellä uudestaan, koska siihen tulee vähän ulkonäkömuutoksia siellä. Sen näkee sitten. Joo, eiköhän me oteta siellä videollekaan. Siihen tulee ihan vähän silleen nostalgiahengen teemassa tulee sitä ulkonäköuudistusta. Okei. Hei, kiitti Hannu, että päästiin vilkaiseen tätä. Ja kyllä se kiitos. pitäisi niinku tosi toimissa päästä näkemään, mutta katsotaan nyt eka siellä messuilla, että minkälaisen vastaanoton se saa siellä messuyleisöllä. Kyllä mä luulen, että se kiinnostaa ihmisiä. Tämä auto ei Tampereen näyttelyssä ollut koskaan. Joo, Ja sitten on vähän uudistuneella ulkonäöllä nyt. kyllä. Ei mitään, hei. Kiitos, katsoit videon ja nähdään Tampereen messuilla. Se on morjes.